Me ollaan täällä nyt 8 vuotta viljelemässä nyt sitten tätä Verkatakkilan tilaa. Me ollaan tuonne malasohran allekin kylvetty kerääjäkasveja, eli kun malasohra puidaan, niin sinne jää se yhteyttävä, ravinteita sitova, hiiltä sitova kasvusto talvea odottamaan ja tekemään hyvää työtä sinne maaperälle. Sinebrykoffin joululutta on tehty meille jo vuodesta 1987. Ja KOFF-jouluolut, kuten muutkin juomamme, valmistetaan panimollamme hiilineutraalisti. KOFF-joulut on myös Itämeri-ystävällinen olut. Me ollaan Baltic Sea Action Groupissa auditoitu tämä Verkatakkilan tila, että sen ohranviljely on Itämeriä ympäristöystävällistä. Nyt me ollaan tämän Verkatakkilan tilan kanssa saatu tehdä yhteistyötä jo useamman vuoden ajan tämmöisessä Carbon Action-hankkeessa, jossa tutkitaan ja ihan tieteellisesti todistetaan tätä toimintaa. On ollut pitkäaikainen toive meille, että me ollaan jouluolojen mallasohraviljelijöitä. Ja se on vaikea kuvalla, miltä se tuntuu, mutta se tuntuu hyvältä.